Huomenta, täällä taas Porvoon lakritsi-arvostelussa metrilakut kirpeä kuorrutettu joko 7301 tai 7303 mansikka tai vadelma. Tuoksu on hyvä. Tää on kirpeä. Hieman kirpeä kyllä. Mä sanoisin mansikaksi. Mä katson mansikka täysiä. Eli 7301 mansikka. Oliko kahvika hyvä? Oli. Mitä? Toppe. What the heck? Ja on tönkä, jaketti. Tää on kirpprakka tämä. Oh. Tykkää saakin kahvi. Aika esanssimainen kyllä tuo mansikka. Tosi. Mä en oikein kirppästä tykkää. 1,5. Mä tykkään kirpeistä, mutta tää on varmaan